Nohoho, niin tervetuloa Heimolta Tukkakarat täällä ja pelaillaan taas vähän Subnauticaa. Mä tosiaan tulin offscreenillä takaisin tänne meidän baseen, niin kuin tästä näkee, ja sitten mä otin nämä kaikki vanhat ilmoitukset täältä pois, niin nähdään nytten, että miten sit, tai siis uudet ilmoitukset helpommin kun tulee, ja voidaan vähän lukastakin niitä, niin pystytään kärryllä enemmän tästä pelistä. Voitaisiin tästä koittaa, että miten tästä saa nyt tuota hedelmää, kun meillä on tuota vettä sen verran vähän. Hyväks mä vaan näin? No ei sit tullu nyt mitään. Aa, poimitaan vaan. No kappas. No sit siitä niin pistetään aamariin. Joo. Syödä sit siitä vielä muuta. Syödään yksi ja katsotaan. Pistetäänkö sut kasvamaan sinne noin ikään. Tää on kyllä ihan kätsy tämmönen puu. Syödään nyt vähän lisää, kun noit kuitenkin kaksi puuta tossa jo on, niin ei sitten ihan heti kuolla janoon. Noin. Noin oli jotain liipalaapaa, kun tuli vähän vahingossa kasvateltua. Voitais nyt käydä, otetaan tosta toi ensiapulaukku ja käydä tuolla ylhäällä pakokapselissa. Meillä ilmeisesti tuli taas joku radioviesti. Pistää sut siitä soimaan. This is Life Pod 7. Coordinates attached. Meillä täällä vielä jotain, ei mitään. Pod is structurally sound, but the fabricator's bust. Requesting assistance. Seven out. No niin, täällä olisi vieläkin joku tutkimaton, mut siellä kommenteissa sanottiin, että olisi hyvä rakentaa tommonen ulkokasvatusalusta, mihin saisi pistettyä ton jotain hyytelöpusseja tota kasvamaan, niin katsotaan sitä äkkiä täältä, että mitä se vaatii, ja pistetään semmonen tohon noin kasvamaan, paitsi että missäs täällä nyt on, siinä on ulkokasvatusalusta, kaksi titania, yksi ja kaksi, ja täältä jostain pitäisi olla niitä hyytelöpusseja, mä en nyt yhtään muista, että missä täällä, olisiko täällä, siinä on yksi hyytelösäkki. En meillä näköjään olekaan enempää kuin yksi, mutta se riittää meille oikein hyvin. Onko toi rakennustempi? Juu. Joten mennään ulos ja pistetään nyt vaikka tähän näin. Ihan alle vaan. Sekalainen. Ei, nää on näitä sisustusjuttuja. Siinä on ulkokasvatusalue. Mistä me saadaan sut lykättyä? Se on nyt toinen murhe, kun tää on tämmönen vähän vino tää meidän alue. Pitäisikö se, jos sitä vähän pyörittelis? Oliko tää nyt ulko? Ulkokasvatusalusta. No ei, se saa näköjään tänne katollekin. Joo. Laitetaan se nyt sit vaikka tähän näin päälle. Mä nyt uskon, että me tähän ei päälle mitään lykätään, niin jätetään sut siihen niin kasvamaan ja noin, sinne niin. Nyt siinä pitäisi kasvaa yksi hyytelösäkki. Kannataan sut samalla. Noin. Sitä tarvittiin johonkin. Mä en vielä tiedä, että mihin oikein, mutta antaa se nyt olla siinä. Ja sitten me voitais katsoa, mitä se Brown Suite tarvii rakentaakseen. Missäs täällä on? Tuommoinen modifikaatioasemakin voisi olla ihan jees. Pitäisikö me tehdä nyt semmonen? Mikrosiru, titani, timantti, lyijy. Sen ainakin saadaan. Sitten se Brown Suite tarvii, missä se on, siinä arko eli emalilasi, no se tarviikin sitten vähän kaikkea. Tehäs nyt se modifikaatioasema ihan ekaksi. Mikrosiru, pöytäkoralli, kultaa, kuparijohtoa, kuparijohtoa, kaksi kuparimallia. Täällä oli mun mielestä kupari, kyllä. Tarvittiin sitä pöytäkoralia. Sitäkin on jossain. Tässä yksi, kaksi. Varmaan titania.
Mitäs muuta? No, tehdään nyt tuo kuparijohto tosta. Ja kultaa vielä. Sitä oli varmaan tässä, ei tässä. Joo. Näin ikään. Ja sijoitettavat ei. Saaks modifikaatioasema sit niinku tän kautta? Tossa. Timantti ja lyijy vielä. Siitä, ei se oli litiumi. Palautetaan sit sinne. Noi. Tää kaappi. Siinä on lyijyä ja siinä on timanttia. Mistä me nyt rakennetaan tää modifikaationi asema? Jos tehdään se tänne näin. Tää on vaikka tohon nurkkaan, niin mä en usko, että se on edessä. Kyllä parempi pistää kuitenkin tohon reunaan. Päästään sitten vielä tuolta takaa kulkee ohi. Noi. Tänkaan nyt ilmeisesti pystyy sitten tekemään. No, tehdään tommonen lämpöveitsi. Mut niin, tänkaan nyt ilmeisesti pystyy tekemään sitten noit modifikaatio jut. Ei pystykään. Pystyy. Syvyysmoduleja ja näköjään vaan syvyysmoduleja. No. Niihin tarvii noit rupineja. Hyvä, että napattiin niitäkin sitten vähän talteen jo. Meillä on modifikaatioasema. Täällä oli mun mielestä vielä joku tohon noin tarkoitettu. No se varmaan näkee näin helpommin. Täältä kulkuminen päivityskonsoli. Joo, tehdään semmonen vielä. Eli siihen tarvii kanssa nyt sitten kupari. Tommoset kaksi tuolta. Kuparit siitä. Varmaan lyijyykin, mä en nyt yhtään muista. Katsotaan mitä saada aikaiseksi. Noit tarvittiin kaksi. Ja mikrosiruu kultaa vielä. Noin, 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 noin ja noin. Ja nyt se pitäis saada sit väsättyä tänne. Pistin tohon muuten tommosen Aurora julisteen offscreenillä. En tiedä huomasitteko, mistä tää nyt kannattaa sit sijoittaa. Hopp. No ei tänne nyt aina. Joo, kiipeäs nyt ylöspäin. No eikä. Sovi on tossa, niin kyllä mä haluan sen niinku aika lähellä ovea. Mut miten me voidaan käyttää sitä noin päin? Mä en nyt ihan handlaa tätä. Tai niinku. No, kai se sit voi siinä. Jos mä heitän sen tohon noin, niin kai sitä siinä sit voi käyttää. Katotaan. No jaa, siihen tuli tänne hieno syvennys. No, voi sitten heti sanonut. Prikoit telakoita täyteen ladattu. Päivityskonsa, mitäs tää nyt on? Rungon vahvistus, moottorin tehokkuusmoduuli, säilytysmoduuli. Tää onkin hieno. Mitäs moduuleja meillä tää nyt oli tällä hetkellä? Syvyysmoduuli ja säilytysmoduuli. No. Syvyysmoduuli ja säilytysmoduuli. Torpedon normaali vedenä hyötykuorman kantojärjestelmä, kun ampumaan torpedoja. En mä tiedä, tekeekö tommosilla mitään. Tommonen voisi olla ihan jees, mutta mä en tiedä, mistä tommoista polyaniinia saa. Joo. Meillä on jo noin. Pramsuittia meillä ei vielä oo. No, mä en tiedä, oliko tää vähän turha. Tommonen tietysti olisi ihan jees, maksaa vaan aika paljon. Joo, perehdytään niihin sitten vähän myöhemmin. Mä katson nyt vielä, että mitä täällä olisi. Rapid Silicon Titani. Uintinopeutta, pitäisikö tehdä tommonen äkkiä? Meillä pitäisi olla
kumiikin täällä valmiina, kyllä. Sitten tarvittiin titaania. Mikäs tota moduuli täällä oli? Kyklopin moduuli. No ei sillä nyt sit oikein tee mitään vielä. Mitäs siihen nyt tarvittiin? Titania litiumiena. Pitäis olla täällä. Kyllä. Ja siitä, ei siitä. Noin. Täytyy tota titania kyllä vähän ruveta vielä kaivaa lisää. Olen näköjään vähän vähissä. Tehdään nyt tommonen joku ultra, mikä olikaan. Katotaas nyt mikä hienous me saatiin täältä. Ultraliitoräpylät. Nyt pitäis mennä kuule lujaa. Täällä olisi näköjään parempi happisäiliökin, vaan 4 litiumia. Toi olisi pitänyt aikaisemmin tehdä tommonen modifikaatioasema. Joo, näin. Sieltä saadaan suurempaa happosäiliöäkin. No niin, heti näyttää paremmalta. Menee jo 225 asti. Mitäs muut hienoot täällä oli? Noin meillä nyt jo on jo. Syvyysmoduuli V3. Pitäisikö meidän tehdä yksi tämmönen syvyysmoduuli? Mä en kyllä tiedä miten emalilasi, ei meillä on magnetiittia, niin se on nyt vähän mahdoton tehdä. Järjestetään sit nää nyt sillä lailla, että mäkin osaan käyttää näitä. Kolmonen tulee tarvii, noin. Noin ikkää. Meillä on yksi tommonen vaahtosammutinkin, niin dumpataan se vielä tonne. Kuparit ja noin voitais pistää tänne näin vaan. Yksi akku vielä lisää. Joo. Ja sitten katsotaan sit samalla nyt kun mennään tänne ylös. Niin täällä pitäisi olla joku Neptunus-raketti tai vastaava. Siinähän se on pakoraketti. Se tarvittais titaniharkkoa, mikrosiruja, lyijyä. Elikkä meidän täytyy nyt vähän mennä farmaamaan. Meillä ei mun mielestä ole tuota titania tarpeeksi. Otetaan tosta noin toi radioviesti käyntiin, kun saatiin. This is Life Pod 4. We've landed close to the Aurora. Flotation device is active, but we've got some big old fish in the water with us. Noin, toi olisi sen verran lähelläkin. Et mennään tän kaa. Tästä on nyt kuulua muuten tää. No ehkä en mä tiedä meneekö tää yhtään sen nopeampaa näin räpylään. Kai se sit menee kun niin väitetään. Mut käydään tuossa pelastuskapseli, se on ton verran lähellä, niin mennään ihan näin vaan. Tota vettä on nyt kyllä vähän. No toivotaan ettei kuolla ihan janoa. Niin mennään näin, jos löydettäis vähän tuota materiaalia paremmin. Kun aika kynitty, ei oikein löydy mitään. Siellä jotain. Kato sitten. Saadaan heti titania. Jaha. Ei kannata, nyt meillä on tämmönen liekki. Mikä? Me en sano kirkas. Liekki puu. No niin, rauhoittuvas nyt. Niin. Sitä mäkin. Kannattaa mennä karkkuun. Joo, ei toi vesi nyt näköjään kauheasti auttanut. Ja siinä olikin näköjään 700 metriä matkaa. No. Jos sä oot olennut muna, mä en nyt ota sitä, koska ei me oikein tehdä nyt niillä mitään. Kupari, jes. Siinäkin on joku tommonen hopeamalmi. Toi, meidän on kyllä nyt pakko mennä takas tonne beissiin. Saadaan tuota vettä. Täältä löytyis kyllä onneksi tuota metalliromu. Siitähän sai hyvin titania. Otetaan tästä nyt pari fisuukin vaikka kiios. Sattuu tulemaan kohdille, niin voitais syödä niitä. Mikä sä oot? Jaha. Heti kävit kimppuun. Vähän kultaa. Nää nyt niitä hyytelösäkkejä. Ei, nää jotain kelloa. Titania. Jaha. Nyt käy huonosti. No ei käynytkään. Kyllä tää puukko näköjään vähän pelottelee. Onneksi päivitettiin sit tommonen
liekkinen versio. Täältä löytyykin nyt hyvin näitä hiekkakiviä ja kalkkikiviä. Otetaan sutki siitä. Olisiko siellä? Aa, siellä on no, näin päin. Se on ihan jees, me saadaan tota titania. Titaniakin. Joo. Taas siitä vähän metalliromua. Pitäisikö tommonen vaaniakin skannata, kun me ei ole vielä saatu semmoista skannailtua. Kissa koitti hyvät pöydän. Mä nyt skannaan nää ihan kaikki mahdolliset, kun näistä on tota... Jaha, tuosta takaisin. Hei, Vania, haloo. Tiputa se. Kiitos. Aha, inventaari täynnä. Sori, ei ollut tarkoitus satuttaa turhaan. Otetaan nyt yksi medkitti naamariin. Totakaan me ei varmaan tarvita. Saataisko me sut nyt? No ei saada. No antaa sen sit olla siinä. Siinä on tommonen hammas. Mä otan nyt senkin varmuuden vuoksi. Niin kun tässä on happikin. Kestipäs toi muuten kauan nyt kun on se isompi säiliö. Joo, käydään stackia tuolla baseissa. Nyt täällä näköjään tämmönen titaniikin oikein yllin kyllin. Oikein yllin kyllin. Onks meillä tässä ovi? Ei. Pitäisikö siihen muuten tehdä ovi? Sitten meillä olisi niinku kaksi ovea. No, ei nyt tehdä ainakaan. Keskittää nyt, jos saatais se telakka tai se aikaiseksi. Tehdään titaneja tosta ihan aikaan, saadaan sit vähän inventoria tilaa. Ai niin, sitä vettä piti ottaa, sitä vartenhan me tänne tultiinkin. Pitäis meidän tehdä muuten nyt harkkoja jo. No, mä otan tästä nyt jostain vesipullon, juo. Noi. Ja sit katsotaan stackia tää. Se oli joku telakka-asema. Toi. Kaksi titaniharkkoa, mikrosiru ja lyijyy. Okei. Eli tommonen. Aika hieno toi miakka muuten kuin miakka kuin puukko, kun siitä oikeesti kuplii toi vesi. Tarvitaan pöytäkoralliin. Tehdään eka noin titaniharkat tosta. Niitähän tuli kaksi kappaletta, jos en mä nyt ihan väärin muista. Joo, saatiin just hyvin kaksi sieltä. Näin. Sitten tehdään, ei, pöytäkoralli kaksi kipaletta. Oliko meillä vielä kaksi tässä? On just sopivasti. Ei tää pöytäkoralli. Onks tää oikein? Mä väitän, että ei. No eihän se ollu. Hop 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 hop. Mitäs sä nyt teet ihan omissa? No. Käydään sit etsiis nopeasti parit pöytäkorallit. Siinähän sitä on. Oh, joo. Näytetään tätä meidän uut puukkoa niillä. Kiitän. Sit saadaan se johtosarja. Ei johtosarja, mikrosiru. Mikäs tää nyt on? Jaa, ei me tommoset tarvita. Tota... Sit tarvittiin vielä lyijyä lisää. Vai oliko se litiumia? Kyllä se oli lyijyä. Mä luotan nyt siihen. Tuolla on se meidän telakka. Näin. Nyt, noni. Rakennettava syvempään veteen. Tota. Missäs tässä nyt sit ois tuolla syvempää? Saaks tota... Saik tää jotenkin napattuu käteen? Noin. Ja sit näin. Oisko tässä jo tarpeeksi syvää? Joko nyt? Op,
Mitäs sä nyt derppailet siinä niin? No kuist syvää se nyt pitää sitten rakentaa. Ojaanko toi meidän base siinä liian lähellä? Taas tätä nyt sit ihan. Ei. Hyppä pois siitä, noin. Ota se käteen. Kiitän. Mennään nyt sit ihan kunnolla tänne syvemmälle alueelle. Noni, rupeskohan tässä jo olemaan? Mites, mihin se meni? Tossa. Olisiko tässä jo tarpeeksi syvää, niin sanotusti? Noni, nyt crashaa. Noni, heräshän se siitä. Nyt saatiin näköjään tarpeeksi syvälle. Siinä se muodostui, kyllä tää on helpoksi tehty, kun ei tarvii ite rakentaa. Tulee muuten oikeastaan aika iso laitos. Onko toi sit se meidän tie niinku pois täältä saarelta? Jos siihen saa se pakoalustan. Eikö toi olisi järkevämpi, jos se olisi veden päällä eikä lentäisi tuolla ilmassa? Jaa, se on. Näin hieno laitos. Käydään vähän tsekkaamassa, että mitä sukaan nyt sit voi loppujen lopuksi oikeesti tehdä. Joo. Tää näyttää ihan hyvältä. Siihen niin ja Neptunuksen nosturiteline, kuituteräsharkko, kuparijohto ja noikään. Mitäs siihen kuituteräsharkkoon tarvitaan? Kuituteräsharkko, titaniharkko ja litiumi. Joo. Mut me ollaan nyt kuvattu sen verran paljon tällä kertaa, että opetellaan tää jakso tähän näin. Saatiin kuitenkin tämä laukaisualusta, vai mikäli olikaan, kasattua ja ihan hyvältä näyttää. Nosturiteline pitäisi saa sit seuraavassa jaksossa tehtyä. Niin katsotaan mitä tästä vielä tulee. Rupee näyttää ihan pikkuhiljaa hyvältä tää meidän kotiutuminen täältä saarelta niin sanotusti. Joo, kiitos kun katsoit videosta tältä erää. Moro!